Moikka! Siis tänään mä avaan mun joulukalenterit illalla. Sen takia, että mä meinasin myöhästää bussista. Siis ne, jotka ei tiedä, tai no oikeastaan varmaan aika moni ei tiedä, että mä avaan aamulla ja kuvasit videon. Ja sen jälkeen julkaisen sen. Okay. Mennään nyt katsomaan nopsaa, että mitä tulee näytyspyläteen, jotka ei ole valvella kalenterista. Mä en voisi tupata, koska mulle tuli se ilmoitus. Hui! Siellä. Sori, tää on nyt vähän tällainen. Mä yritän etsiä tätä 12 tossa. Oi, tää tuli tällaisia juttuja. Mennään valoon, että te näette tällaisia. Ihme kuivat öhdelmiä. En voi valitettavasti stopata. Voi ei, Kino tulee matkalla. Kiva siis meidän koira. Sitten mennään katsomaan, mitä tulee mun joulukalenterista. Kikkurähäntä. Missä on 12 luukku? Aivan pieni 12 luukku. Tänne tulee. Nyt tulee tyyli joku pieni suklaamuna. Sitten verrataan näin tetejä. Kivalle kyllä maistuis. Minä voin syödä koko joulukalenteri. Hei, nyt älä. Sinä. Mä nyt joudun sen tähän. Jes! Aukeaa. Mä olisin aukeaa väärään suuntaan. Älkää sit välittäkö, te saatte nähdä vähän aikaa mustaa, että mä saan tän. Sori, mulla on se ilmoitus ja kaikkia. Ja editointiohjelmaa. No tule, tule! Hän ei aukea. Tää olisi niin paljon helpompaa, että mä voisin nyt vaan stopata. Jes! No niin. Nyt katoa musta. Eli siis tällaista minikindermunaa tuli, niin kuin minä arvelinkin. Täältä 12 luukkuu. Tuolla. Sitten taas saatte nähdä vähän aikaa musta, että mä saan sen tosta. Tästä tuli joku kelkka, jossa on lahjapaketteja. Muistakaa tykätä videosta, tilatkaa kanavaa, vaikka tää olikin nyt vähän huono video. Niin. Ja painanko sitä kelloa, että sitten että saatte kaikki mun ilmoitukset. Ja nyt mä haluan näyttää jonkun siisti jutun. Äänestä tuohon äsken. Mutta joop. Joop sanoo kivakin. Eli moikka! Anna tässä! Kiva! Istu! Jee! Jedet